No, mä haastaisin kaikki opettajat, lähtien uskonnonopettajista käsityönopettajiin, lähtien uh, noista tota, liikanopettajista, kaikkiin tota, teknisen työnopettajien miettimään sitä, että miten ne vois käyttää ohjelmointia ja teknologiaa ja oikeastaan tietokonetta luomisen välineenä osana niiden työskentelyä. Ja, ja sitä kautta me saatais paljon villimpiä, hauskempia ja värikkäämpi opetussuunnitelma kuin se, että jos vaan me... Teknologialla ihmiset sitä suunnitellaan.